No niin, se olisi taas vähän Rockettia. Ja en mä tiedä, tässä videossa tulee vähän maaleja, kaikkea. Mitä nyt Rocketilla voi odottaa. Joten nauttikaa! Niin mä etin vielä yhdestä. Ei ne saa, ei ne saa. Can you feel that? Can you fix it? Jussi, mulla ei oo yhtään boostia. Mä en kerran mitään muuta kuin kääntyä tuolla maalissa, kun se tuli. Mä oon maalissa. Mene hakee. No. Ois pikku pomppu. Mä jään maali. Tää Grabrave, tai siis Grabrave on varmaan aika harvinainen toi. On se suht. Ei sitä voi enää saada. Mä oisin voinut ehkä saada maalin tosta, mutta... Ei! Se oli niin lähellä! Mä menin ihan päin peetä. Ne vetää nyt mä saan maali. Ei saa! Tää on aika tasainen ollut. Osain tönästä tota. Hyvä. Missä se pallo menee? Tossa. Hyvä. Ei! Se oli niin lähellä. Vitsi Toni Potteri teki hattutempu. Kato miten lähellä mä olin, että mä sain. Ihan pyöritetty! Ihan pyöritetty! Hyvä Manu! Ja maali! Nyt Manu! Jee! Manu veti saksarilla melkein, kato. Ei sillä näkynyt tästä. Kyllä se... Ja mulla ei... Family World Cup.